Mulle sauna on aina ollut tosi tärkeä paikka. Se on, se on ollut mulle semmoinen, missä mä saan niinku kaikki ajatukset nollattua aina ja saatu ihan omassa rauhassa. Ja paljon hyviä ideatkin syntynyt välillä saunalautalla. Mulla sauna on ollut semmoinen niinku rauhoittamispaikka ja akkujen lataamispaikka. Ja sitten myöskin niinku friendien kanssa semmoinen spekuloimispaikka, että siellä käydään paljon kehittäviä keskusteluja. Niin. Ja siis suomalaisittain, niin tämähän on semmoinen mesta, mihin ei oikeasti saa sitä somea ja tiedätkö, kaikkea messiä. Tää sitä sit ollaan. Ja se on just näin. Mieti tässä siellä ja nautitaan vaan. Hengillä mielessä. No siellä on aika lailla huutelijoita nämä liiketteistä jälleen kerran. Mennään tuohon huutelun muuten someen, niin miten sä oot kokenut se itse, että kun näille kaiken näköisille peräkammarin pojille ja tytöille nykyään, niin on oma kanava, missä saa huutaa paha olla pois. Tuleeko sulle paljon kuraa? Kyllähän mulla tulee tosi paljon kuraa, että kyllä se on semmoista päivittäistä. Niin. Mutta sitä on vaan katsonut niin kauan, että mä en edes näe. Se oli just kun mä olin tuolla Radio Cityllä, niin sit ne just kysyi, kun oli kuva ja joku huoritteli mua siinä. Niin kuin ihan siis sanoi ihan huoraksi? Joo, että vitu huora, kuole pois, jotain tällaista. Ja se oli siinä viimeisimmässä kuvassa. Sitten ne oli silleen, että Cityllä, että no, et mitä sä mietit tästä. Sitten mä olin silleen, no en mä nyt ole edes hokannut sitä. Tiedätkö, mä en vaan näe sitä. Sanoit, että seuraat lätkää kaikista eniten tossa, mutta mites, jos rankattais sun kaikkien aikojen kolme parasta suomalaisurheilijaa? Mä sanon oman listan ekana. Sano. Mulla on top kolmosessa, niin mulla on Jari Litmanen, Paavo Nurmi ja Mika Häkkinen. Siinä on mun top kolme suomalaisurheilija. No kyllä mä niinku Litmasen mielellään tuot pöllisin ja... Joo. Ja onhan Häkkinen kyllä aika kova kyllä ollut aina, mutta kyllä mulla tulee kuitenkin Selänne kanssa. Mitä vaan Teemus? Joo. Mä ymmärrän sen kyllä, mä allekirjoitan sen, että Teemu ehkä suuttuu mulle, kun mä laittanut terveisiä. Mutta sit se on taas semmonen, että se on kaikkien semmonen perusvastaus, niin. Että on se ehkä vähän tylsä. Mutta... Niin kyllä munkin Teemu top 5 on ihan selkeästi. No on, no. Mites maailmalla? Kaikki joka maailma? Kolme paras turheilija. Niin oleks me ollaan lätkäs. Siis jotenkin mä vaan tykkään tosta Kovaltsukista esimerkiksi. Sä paat Kovalt, siis muuta maailman kaikkea, joka on kolmas parhaat turheilijat. Paat Kovaltsukin siihen kolmikkoon. Kyllä mä laitan, se on ollut mulle et sellainen. Et sä voi laittaa Kovaltsukin. Kun se vetää, tietysti se on niin semmonen ego. Nyt sä laitat Kovaltsukin siihen. Tässä ei oikeeta väärää, että mielipiteet. Sulla on Kovaltsuk, ketä kaksi muuta mahtuu sun niinku palkintapalle kaikki, joka urheilijassa. No sitten varmaan mä otan tuot niin, no joo, kaikkia aikoja. No, laitetaan nyt toi. Vaikka Janetski ja Malkki. Sä panit pelkkiä lätkäjätkiä siihen. Kyllä. Ihan törkeä. Tää on mun elämä, on kato lätkää. Niin Ammana Harkimo, siis top 3 kaikkia kuin urheilija on siis Kovaltsuk, Janetski ja Malkki. Niin. Mun pitää vähän aikaa haroa. Arvas ketä mulla? Muhammed Ali. Oot oikees. Muhammed Ali on mun top 3. Noni. Ja sitten sulla on siellä... Ja sulla on varmaan joku... Onko sulla joku futispelaaja? Ei yhtään futispelaaja. Ei mahu ei mahu pelejä eikä Messi eikä Maradona eikä kumppanit. Ei mahu mun top 3. Mulla on yksi korispelaaja mulla on siinä. No se ei ole aika arvattavissa. Kuka se sitten? Tai siis se, että se on koripalloilija. Michael Jordan. No joo. Michael Jordan on mun mittarilla edelleenkin maailman kaikkein paras urheilija. Itse mä muistan, kun mä katsoin sitä, oli se lastenohjelma, se, missä oli Michael Jordan ja Disney. Aa, joo, se, mitä se tarkoittaa. Space Jam. Space Jam, kyllä. Niin. Kyllä. Ja ajattelin, että mä valitsin vaan tämmösiä kaksi, jotka pelaa tällä hetkellä. Ja sanot tämmösiä legendoja. Niin, mä puhun niinku kaikkia aikoja tohtoa. Mun legendat elää. No joo, kyllä. Ja, sitten mulla on yksi nimi on Roger Federer. Okei. Okay. Se on mun mielestä kaikki, joka on paras tennispelaaja. Tennis on taas niin pelattu pelistä. Että siinä on mun kolmikko. Federer, Ali, Jordan. Ja sulla oli? No mulla oli Janetski, Malkin ja Kovaltsuk. No, se on lähti kolmikko. Niin. Mä oon hatu siinä. 10 kyssäri. Ensimmäinen kysymys. Minä vuonna pidettiin Helsingin olympialaiset?
82. Niin on, 52. Minä vuosina Suomi on voittanut jääkiekon MM-kultaa? MM-kultaa on tullut. Suomi ottaa MM-kultaa! Se on siinä! Oliko se 2000? Onko se 2000? Ei, onko siitä liian kauan? Mistä? Kello käy, varita. No kun en mä osaa vastaa näihin. Olisiko se ollut, no mä sanon 94, 97 ja 2013? Se on mulla kaksi MM-kultaa, eli 95 okay, ja 2011. Aja. Kuka suomalaispelaaja varataan kesällä NBA:hin suurella todennäköisyydellä? Markkanen. Oikein. Mikä suomalainen urheilupyhättö valmistui vuonna 1997? Urheilu mikä? Urheilupyhättö. Mikä on pyhättö? No urheiluareena, urheilustadika. Vuonna 97. No, 97, Hartwall-areena. Kyllä, oikein. Minä vuosina Suomen jalkapallon maajoukkueen huuhkajat on päässyt arvokisoihin? No varmaan aika myöhään nyt, kun eihän ne ole ikinä oikein noin suomalaiset. Mä sanon 2012 ja 2015. Se on pientä kompaa, ei ole koskaan päässyt sinne. Okei. Sitä me toivotaan. Kuka suomalainen on tällä hetkellä tenniksen nelinpelin maailmanrankingin ykkönen? Tällä hetkellä? No en mä tiedä ketään mut tennispelaaja kuin Jarkko Niemi. Jarkko lopetti vuosi sitten. Niin. En mä oikeesti tiedä. Henri Kontinen. Montako kultaa Suomi saa Lahden MM-hiihdoista 2017? Kaksi. Yksi. Minkä ikäinen Jallis Harkimo on? Jallis Harkimo on 68. Toivottavasti Jallis ei kannata 63. Ai niin se on, niin se, joo, sehän on. 53 syntynyt. Joo. Mulla on bonari sulla. Kuka voittaa Stanley Cupin tänä vuonna? Jos sä arvaat se oikein, jos sä veikkaat se oikein, niin mä tarjoan sulle NHL-matka. Häh? Mä veikkaan mitä tahansa. Mä veikkaan Washington Capitalsi. Jos sä arvaat NHL-voittajajoukkoja oikein, niin sä lähdet meidän messiin NHL-reissuun. Washington Capitals on aika hyvä veto. Niillä on NR-pelissä parhaimmat pojot. Mä sanon... No onko sarjassa pirukolla? Mä sanon, että Pittsburgh voittaa taas. Pittsburgh Penguins? Ei sekään huono veto. Amanda Harkimo vastaa siis Pittsburgh Penguins. Jos Pittsburgh Penguins voittaa Stanley Cupin, niin Amanda lähtee meidän kanssa NHL-matkaan. Muistatko semmoisen sarjan kuin Kummakaa? Muistan. Mä tykkäsin ihan pirusta. Mä tykkäsin kans. Mulla on pari semmoista suosikkisarjaa ollut aina tossa itsellä. Yksi oli Hyvät herrat, missä kanssa saunottiin ja spekuloitiin kaupanilassa paukun johdolla. Ja sitten on Kummakaa ollut yksi semmoinen. Mulla on ollut siellä Hyvät herrat lapsena joku semmoinen sivurooli. Onko? Joo. Sä oot ollut ihan sit niinku skiiri, kun sä oot 90, eikö niin? Joo. Koska Hyvät herrat lopetettiin? Mä en ihan muista, että oliko se 2000-lukua vai oliko se jääkö se 90-luvulla? Kyllä se 90-luvulla loppui. Mutta siis se oli jotenkin sille, että ne just tuli sieltä saunasta ja piti heittää lumipalloa. Niin sä oot ollut messissä? Niin. Se on kova juttu. Sitten mulla on yksi suosikki ohjelma, oli Spedespelit. Kyllä. Niin yksinkertainen se oli, mutta se pelkästään se näpyttelypeli. Niin. Mä kävin aina treenaamaan, koska peli oli niin hyvä siinä. Vedetään sulle toi Kummakaan setti sitten. Okei. Okay. Jaager vai Selän? Jaager. Oho. Terveisiä vaan Teemu. Kyllä, sori. Jotain puuttuu. Heikki Paasanen vai Mikko Leppilampi? Oh no, toi on aika paha. Paha, siis nämä molemmat niin kuumia vai? Ei. Kumpikaan kelpaa. En mä nyt haluis kumpaakaan, mutta vähän pako edessä nyt. Pako edessä, niin mä luulen, että Heikki Paasanen on vähän hauskempi tyyppi, mut sit taas se on niin julli. Mikä julli? Semmonen täys hitki. Okei. Okay. Joo. Niin ehkä mä nyt sen takia sit otan ton Leppilamme. Okei, okay. Selvä. Mikko valittu. Juha Perälä vai Arttu Viskari? Arttu Viskari. Perälälle terveisiä. Et Viskari Jyrä ole. Joo.
Matti Nykänen vai Juha Mieto? Juha Mieto. Syötäis mämmiä. Vai mämmi? Joo. No, mämmistä tulee mieleen jotain muutakin. No niin, Aleksi Valavuori vai Jaajo Linnonmaa? Aleksi. Aika hyvä vastaus. No on. Vitsi, mä tykkäsin tosta vastausta. Terveisiä Jaajo. Tuosta puhutaan siitä, kun säkin oot ihan sikana saanut aikaiseksi jo ja paljon tapahtunut, niin jos mennään sun onnistumisiin ja sitten epäonnistumisiin, niin nostetaan eka ne. Niin mitkä, jos puhutaan kolme mogaa, mitä tuolla on mogattu, itsekin on tuolla mogattu niin kuin kaiken näköisiä juttuja. Niin, kolme mogaa, mitkä sä nostaisit esiin? No top kolme mogaa, kyllä se on se Ska-maalilaulu. Sitten on se motherfucking Darra ja kyllähän tää nyt itse esiintyy DJ:nä ja sit niin. Sä et tiedä sitä, niin mikä, mitä se tarkoittaa, niin kyllä mä pistäisin senkin mun. Okei, siinä on se top kolme. Se on se top. Ei se hirveän paha kyllä vielä. Miten se meni se tilanne? No siis se tilanne meni silleen, että siihen tuli Jarna niin kuin kuviin meille, että kun mehän nähdään ne kuvat ensin. Ja se ei tullut Jumbolle vaan, se tuli ei, teille? Ei, se tuli meille. Ja siinä kohtaa mä en niin kuin, jotenkin mä en hiffannut, kuka se on. Ja sit mulla alettiin heittää niin kuin komeihin tosi paljon, että laita juodaan viinaa, laita motherfucking Darra. Ja sit siinä mä en vielä hokannut, sit mä laitoin sen motherfucking Darran ja sit se tuli Jumbolle. Sit mä olin, että ei vittu, ja mä aloin nauraa, koska mun mielestä se oli niin hauska, kun mä tajusin, että ei kun tää on tää Seiska lätkäpelaaja, niin. Joka niinku... Ja sit mä tajusin, mitä siinä oli tapahtunut. Niin, että sillä on niinku ihan niin, et, oikee et, vakava niin, ongelma. Et, niin, että tää ei ehkä siellä ollut sit niinku naurualainen juttu. Paljon sit tuli sulle lokaas niskaa? No siitä tuli sit ihan hirveesti lokaa niskaa ja mulla oli tosi huono fiilis ja sit heti seuraavana aamuna mä soitin sitten Jarnalle. Ja sitten se puhelu meni vielä silleen, että mä soitin Jarnalle ja sanoin, että joo, että tästä niinku anteeksi. Ja Jarna vastasi mulle, että joo, että kuule, että mä oon elämäni aikana menettänyt aika paljon, mutta et mä en oo mun huumoria menettänyt. Mm. Et nauroi itse ja sanoi, että ei se itse edes hiffannut sitä, että kaikki muut tuli sanoa hänelle, että kuinka törkeästi hänellä tehtiin. Ja hän ei oikein hiffannut sitä ja juteltiin pitkät pätkät ja siinä niin kuin semi-ystävystyttiin siinä puhelussa, mutta sitten sen jälkeen mulla on ollut läheinen kaveri ollut vähän niin kuin huonossa hapessa. Sitten en mä keksinyt muuta, soitin Jarnalle ja se on nyt niin kuin jeesannut katkohoidoilla. Ja et niin kuin, meistä tuli ihan niin kuin ystäviä ja sitten se on ollut mulle ja mun ystävälle niin kuin hyvä jeesi. Et kyllä täällä oli hyvä loppu. Ja... Tuo on ihan käsittämättömän makea tarina. Meillä on Amandan kanssa semmonen veto käynnissä, että me samana veikkaa NHL sen mestari, Stanley Cup-mestari oikein, niin mä otan sut reissuun mukaan. Ja sä veikkasit? Mä veikkasin Pittsburghiin. Se on hyvä veikka, Pittsburgh Penguins. Mä ite veikkasin Washington Capitals, että vihdoinkin ottais sen kannan. Mut sekin on kyllä kova. Niin. Meillä on molemmat aika kovat saamat. Oh, mähän en voita mitään. Ei kun mä voitin vaan ei, voit ihan mä. Pietari, Jokerit, niin, Ska. Niin, Ska, Jokerit. No, kyllä se mulle kelpaa. Niin. Semmoinen perinne on ollut tässä saunassa vielä, että kun on vieras, niin saa itse funtsia kanssa, että kuka olisi kivaa tuossa siinä lauteella. Niin Tami laittoi viesti Kanerva Ikeelle, niin ketä sä haluaisit nähdä tässä lauteella joku päivä? No kyllä nyt Jalliksen pitäisi tulla tänne. Olisiko näin? Joo. Ja Jallis. Joo, kyllä se muu. Kyllä mä otan Jallis saunamme. Niin. No. Ei sillä ole mitään vaihtoehtoja. Ei sillä ole mitään vaihtoehtoja. Ei se voi kieltäytyä. Ei voikaan. Tämähän on hauska. Tämä on pirun hauska. Niin. No, mitäköhän Jallis muuten nyt, kun tässä on tuo kansainvälinen peliyhtiö Mr. Green sponsoroi tätä ohjelmaa, niin Jallis istuu kumminkin Veikkauksen hallituksen. Niin. Mutta ehkä se on niin vakava. No ei se pitäisi olla niin, niin. Mutta kyllä me molemmat tiedetään, kun säkin teet vähän. No me en tiedetä, että Veikkaus on ihan suopeasti siihen suhtaan. Niin. Toivottavasti Jallis pääsee tänne vieraksi. No joo. Olis se nasta. Ois. Olis Jallisin vähän spekuloida erilaisia. Niin. Mä haluan kiittää tosi paljon. Kiitos. Kiitos katsojille. Katsotaan kuka istuu lauteen seuraava kerran, onko se Kanerva Ike vai Jallis vai kenties joku muu. Ja nyt kamerat veiks meiltä tätä Amerikassa saunomista. Saunomista, kyllä. Hei.